No niin, tervetuloa kaikki tänne ensimmäiseen Runway-striimiin, eli Runway Liveen. Mahtavaa, että olette kaikki mukana. Ja nyt meillä on hieno esitys tässä, josta mä kerron ensiksi vähän aikaa tuosta Runwayn niin kuin sisällöstä, ja sitten sen jälkeen meille tulee ruotsalaisten Runway-kumppanien esitys, ja sen jälkeen Vilma Rissanen Ruotsista Tukholman suurlähetystöstä. Vilmalla on hieno esitys brändeistä ja tuotteista, mitkä on kiinnostavia tällä hetkellä Ruotsissa. Eli jos me aloitetaan tästä esittelystä. Eli Runway on vastaus siihen, että miten sä voit tsekata, onko sun tuote vientivalmis. Ja siinä on useita eri tasoja. Ja nämä kaikki tiedot löytyy tuolta Suvin sivuilta Runwaysta, mutta tästä voidaan aloittaa, eli siinä on 2 parausvaihtoehtoa tuon valmiusasteen mukaan. Joko siinä on tämä Runway Check-in, jossa sä saat arvion sun tuotteen ulkoasusta, eli pakkausdesignista, markkinointiviestinnästä ja niin kuin brändäyksestä täältä kotimaisilta mainostoimistoilta, jotka on valittu sen mukaan, että ne on mahdollisimman paljon ollut tekemisissä elintarvikkeiden kanssa, on mahdollisimman kansainvälisiä ja ollut mahdollisimman paljon viennin kanssa tekemisissä. Eli se on tuo Runway Check-in, ja se on yrityksille, jotka itse vielä miettii, onko ne valmiita tuohon vientiin, ja jos ne haluaa ikään kuin varmistua siitä vielä täällä Suomessa ennen kuin ne lähtee tähän Runway Take-offiin, mikä on se seuraava vaihe. Ja siinä ulkomaiset asiantuntijatiimit arvioi tuotteen sitten sen kohdemaan mukaan. Ja meillä on tällä hetkellä Runwayssa 4 eri paikassa tiimi, eli meillä on Baltiassa, Saksassa, Tanskassa ja Ruotsissa. Ja nämä asiantuntijatiimit koostuu ammattilaisista, jotka on ollut sekä ostamassa että myymässä elintarvikkeita, eli tuntee molemmilta puolin pöytää tämän prosessin. Ja siellä kuvitellaan, että joku firma haluaisi esimerkiksi Saksaan testata tätä take-offia, niin silloin tämä tiimi maistelee sen, tekee sensoriset testit, eli maistelee sen tuotteen, sopiiko se saksalaisen kuluttajan suuhun, vastaako se sen ajan kuluttajatrendeihin ja kuluttajakäyttäytymiseen, ja arvioi myöskin tämän pakkausdesignin, onko se kilpailukykyinen siinä markkinassa, miten se markkinointiviesti tuohon vientiin siinä kohdemaassa toimii, ja sitten myöskin tehdään tuonne pieni kilpailija-analyysi, jolloin katsotaan, mitä tuotteita on vastaavia jo markkinassa olemassa, ja verrataan sen tuotteen hintapistettä, onko se hinta kilpailukykyinen vai onko se kalliimpi kuin nämä olemassa olevat tuotteet. Ja sen lisäksi vielä ehdotetaan, että mihin jakelukanavaan tai mihin niin kuin, onko se paras aloittaa retailista, food servicestä, eli tässä katsotaan, mitä yritys myöskin niin kuin etsii. Eli tällaiset asiat saadaan hyvin nopeasti ja edullisesti selville yrityksille, jotka on lähdössä tuonne vientiin. Ja sitten tässä on nämä osallistumismaksut, eli tämä tavallaan perustuu siihen, että siellä on ne tiimit, jotka tekee työtä, tekee kilpailija-analyysiä, maistelee ja arvioi sitä. Eli tämä check-in täällä Suomessa, sen osallistumismaksu on 1500 per tuote. Ja tämä on niin, että se tuote voi ajatella myöskin, että jos on 3 ihan saman tuoteperheen eri makuvarianttia, jos on vaikka jogurtit, missä on mansikka, mustikka ja vanilja, niin ne on 1 tuote. Ja silloin tuo osallistumismaksu on toi 1500. Sitten tuo Runway Take-offin osallistumismaksu, eli se arvioidaan, miten se sopii tuonne kohdemarkkinaan, se on 1700, ja siinä sama juttu, saman tuotekonseptin 3 eri makuvaihtoehtoa sisältyy hintaan. Näistä tulee kaikista sitten siitä hetkestä, kun on ne tuotteet tuolla arvioijilla, niin siitä kuukauden sisään tulee sekä tällaisessa PowerPoint-muodossa että tällaisen lyhyen videon muodossa tulee analyysi, miten se tuote on näissä ikään kuin pärjännyt. Ja osallistuminen on siis ehdottomasti mahdollista kaikille suomalaisille elintarvikevalmistajille. Ei tarvitse olla Suvin jäsen. Toki tervetuloa jäseneksi, jos ette ole vielä. Tämä ilmoittautuminen tapahtuu Suvin sivuilta.
Eli siellä on tällainen nappi yläreunassa runway ja siellä on selitetty kaikki tällaiset yksityiskohdat näihin sekä check-iniin että take-offiin ja sitten täytyy vaan valita, että kumpaan haluaa osallistua ja sitten päätyy tällaiselle ilmoittautumissivustolle ja siellä kysytään yhteystiedot, tuotteen nimi, myöskin muutama muu asia ja kaikki niitä ei välttämättä tarvitse olla ihan lopullisessa muodossa, kunhan nimi ja yhteystiedot ja sitten sen tuotteen tiedot on riittävän selvästi, niin kaikki niitä muita voidaan sitten vielä jälkikäteen yhdessä katsoa. Eli mä otan sitten yhteyttä näihin ilmoittautuneisiin sen jälkeen ja sitten katsotaan se paketti kuntoon ja mä annan ne osoitteet, mihin tuotteet lähetetään. Sitten tämä meidän Runway Live, joka nyt on tänään siis ensimmäistä kertaa, niin tässä on eri teemoja. Tänään meillä on siis Ruotsi teemana ja tässä me kerrotaan kaikenlaisia siis case-tapauksia ja markkinatietoa näistä kohdemarkkinoista ja tämä on siis avoinna kaikille, maksuton tällainen tietokanava. Seuraavaksi meillä tulee olemaan Saksa. Sen päivämäärä tulee sitten vielä päätettäväksi pikkusen myöhemmin, mutta siitä tiedotetaan myöskin sitten ajallaan. Tässä on nyt nämä yhteystiedot. Voi ottaa ylös tästä, kuka tämän niin kuin, on rahoittanut ja yhteistyökumppanit. Ja siinä on mun yhteystiedot, jotka voi ottaa myöskin ylös ja olla yhteydessä, jos on jotakin lisää kysyttävää. Eli lyhykäisyydessään tässä ydintiedot Runwaysta ja sivuilta, Suvin sivuilta löytyy lisää. Nyt meille tulee esittelyyn meidän ruotsalaisten Runway-kumppanien tällainen lyhyt video, jossa siis Food and Friends, joka on tällainen ansioitunut viestintätoimisto ja ruoan kanssa pitkään ollut taho, joka osaa arvioida ton tuotteen ja markkinointiviestit ja kanavat erinomaisesti, esittelee nyt itsensä tällaisella lyhyellä videolla. Ja me voidaan nyt mennä siihen. Hello and welcome to Food and Friends. We are a Swedish marketing agency focused on food and beverage. We have helped many companies get into the Swedish market. Terve! Ja nyt lähestymme suomalaisia yrityksiä, jotka haluavat lisämyyntiä Ruotsista. And the Swedish food market is divided into 65% retail and 35% food service. Se on 40 miljardia euroa, josta 22 miljardia elintarvikkeita ja sen kaltaisia palveluita. And now, together with Suomen elintarvikeyhdistys, tai ihan lyhyesti SUVI. Together with them, we now launch the service Take Off, where you can test your products and we'll assess them for the Swedish market. Maistamme tuotteet, testamme pakkauksen ja katsomme sen soveltuvuuden Ruotsin markkinoille. And after a few weeks we'll send you a short report with everything summarized. Ja jos edelleen haluat edetä, niin meillä on 27 vuoden kokemus markkinointiviestinnästä, mainonnasta, sosiaalisesta mediasta, PR:stä ja oikeastaan kaikesta mitä tarvitset. And now we'll show you some examples of what we've done with other brands in Sweden. Hei hei! No niin, sellaiset terveiset Ruotsista, eli mukavat ja taitavat kaverit. Siellä on myöskin Kimmo Raatikainen, suomalainen mainostaitaja, joka on asunut Tukholmassa pitkään ja tehnyt siellä myös kiinnostavia projekteja. Eli siellä on myöskin niin kuin suomenkielistä osaamista mukana tarvittaessa. Nyt me päästetään Vilma Rissanen ruudulle, eli Vilma Tukholmasta, Tukholman suurlähetystöstä kertoo meille kiinnostavista brändeistä ja ilmiöistä Ruotsin markkinoilla ja päästän Vilman nyt lavalle. Ole hyvä. Kiitos paljon Horst. Oikein kiva olla puhumassa täällä tänään ensimmäisessä Runway Liveissa ja tietenkin erityisesti tästä
minua henkilökohtaisesti oikein niin kuin kiinnostavasta aiheesta, eli päästä esittelemään jännittäviä tuotekeissejä Ruotsin markkinalta ja vähän ainakin tekemään pintaraapasua siihen, että minkälaista kilpailuetua näillä eri konsepteilla on täällä Ruotsissa. Ja niin kuin Horst mainitsi, toimin vanhempana neuvonantajana ulkoministeriöllä Suomen suurlähetystössä täällä Ruotsissa. Ja moni teistä ehkä tuntee mut entuudestaan, eli mä oon ollut Business Finlandilla aikaisemmin 7 vuotta ja tehtävänä on ollut auttaa suomalaisia yrityksiä aloittamaan vienti ja kasvamaan täällä Ruotsissa. Ja nyt sitten alkuvuodesta ulkoministeriön ja suurlähetystön tiimissä tekemässä sitä ihan samaa tärkeää tehtävää. Ja tämän päivän tosissaan teemana oli nämä jännittävät kilpailuetua tuovat tuotekeisit Ruotsista. Ja mä oon jakanut tämän mun esityksen 4 teemaan. Brändikumppanuudet, kategoria tai oikeastaan osittain myös myyntikanava, laajennus, trendit ja niiden hyödyntäminen ja sitten viimeisenä sitten tällainen vaikuttajavetoiset konseptit ja brändit. Ja jokaisesta teemasta mulla on 2 esimerkkiä, eli yhteensä 8 konseptia tai tuotekeissiä ja näistä käydään tällainen pikakatsaus. Ja sitten tietenkin toivottavasti tulee kysymyksiä ja keskustelua myös niiden jälkeen. Mutta aloitetaan tästä ensimmäisestä teemasta, brand partnerships, eli brändikumppanuudet. Ensimmäinen esimerkki on Zoegas ja Rörstrand Mon Ami juhlakahvi tuote, joka lanseerattiin tässä hiljattain keväällä. Ja tämä on siis tosissaan juhlakahvi, jubileumskaffe, jolla juhlitaan Rörstrandin, eli tällaisen design- ja yrityksen 300-vuotisjuhlaa ja samalla Zoegasin, eli Ruotsissa hyvin tuntetun kahvimerkin 140-vuotisjuhlaa. Kyseessä on siis 2 hyvin perinteikkään ja ikonisen brändin yhteistyö. Juhlakahvi, siinä on tehty tällainen oma blendi, josta löytyy sitten raparperin ja orvokin vivahteita. Ja sitä pakettia, niin kuin tästä kuvasta näette, niin koristaa sitten tällainen 50-luvulta, vuodelta 1952 oleva Mon Ami-kuosi, joka on hyvin rakastettu Ruotsissa ja tällainen klassikko. Ja tällä tavalla tuodaan yhteen molemmat brändit, jotka luo näitä ruotsalaisten kahvihetkiä yhteistyöhön, joka sitten puhuttelee hyvin paljon ruotsalaisia kuluttajia. Ja yhteistyö siis puhuu itsensä puolesta, mutta sen lisäksi tästä tekee erittäin onnistuneen se, että molempien brändit ne niin kuin jakaa samoja arvoja lisäksi, vaikka tuleekin täysin eri kategorioista. Eli molemmat tavallaan puhuu käsityön, laadun ja ajattomuuden puolesta. Tämän juhlakahvin lisäksi täällä lanseerattiin samanaikaisesti kampanja, jossa kahvin ostajat pystyivät saamaan tällaisen koristellun, Mon Ami-kuosilla koristellun peltisen kahvipurkin. Ja tämän rajoitetusti saatavilla olevat kahvipurkit aiheuttivat suurta hysteriaa. Ja tässä maaliskuun alussa ihan muutama viikko sitten. Ja ihmiset tosissaan jonotti näihin kauppoihin. Lehtien raportoinnin mukaan siellä oli kovaa kilpailua, että kuka niitä saa ja tappelua. Ja nyt ne kahvipurkit on sitten osittain päätynyt myös tälle jälleenmyyntimarkkinoille, jossa hinnat on tietenkin kohonneet kovasti. Ja tämä on taas saanut tosi paljon näkyvyyttä mediassa ja PR-näkökulmasta sitten myös tämän yhteistyön voi kiteyttää hyvin onnistuneeksi. Eli on luotu tällaista haippia tämän juhlakahvin ympärille myös sitten tämän kampanja peltipurkkituotteen avulla. Ja tätähän yhtä tätä otsikkoa ja lehteä lainaten voi sitten kutsua PR-yhteistyöksi, joka löi kaikki aikaisemmat ennätykset. Ja tosissaan kahvipurkkeja täällä on jonotettu ja niitä on haluttu hankkia sitten.
Seuraava esimerkki on vähän tällaiselta tuoreemmalta brändiltä, jonka nimi on Bollo. Eli se on vuonna 2023 perustettu brändi, jonka takana on 3 kaverusta. Yksi tunnettu artisti Timbuktu, yksi tähtikokki ja sitten sarjayrittäjä. Ja tarina alkoi oikeastaan jo 6 vuotta sitten, jolloin he julkaisi yhdessä kirjan koko Ruotsin lempiruuasta, eli jauhelihakastikkeesta. Ja Bollon pastakastikkeiden kilpailuetu on tarjota Ruotsissa valmistettuja italialaisia pastakastikkeita, mutta ruotsalaiseen tyyliin ja tietenkin näillä tähtikokin resepteillä. Tämän heidän kiinnostavan tarinan ja ruotsalaisille sopivan maun lisäksi tuotteet erottuu kylmähyllyjen näistä muista tuotteista omanlaisella brändillään ja pakkauksellaan, eli on vähän tällainen leikkisämpi touchi. Ja brändin uusin tuote on vodka-pastakastike, jossa brändi on sitten yhdistänyt voimansa tällaisen kansanomaisen ja tunnetun vodka-brändin, eli Explorer Vodkan kanssa, samalla hyödyntäen sitten tätä viraalia jo muutaman vuoden ollutta vodka-pasta-trendiä. Ja tässäkin samalla lailla kuin tuossa aikaisemmassa, niin molemmat brändit edustaa näitä samoja arvoja, eli Explorer ja Bollo on niin kuin kansanomaisuutta, ei mitään liian hienoa, ei mitään fancyä, mutta silti tällaiset autenttiset ja nimenomaan ruotsalaiseen niin kuin tavalliseen kansalaista puhuttelevat maut. Eli kilpailuetu lyhyesti sanottuna on siis kilpailevista brändeistä erottava konsepti, fokus tähän tavallisten ruotsalaisten makupreferensseihin, kuitenkin sitten laatu ja hyvä resepti edellä ja vahva yhteistyö, samat arvot ja trendien hyödyntäminen. Seuraava teema on sitten kategorialaajennus, category expansion. Ja ensimmäinen esimerkki sieltä on tällainen lastenruokabrändi, jonka nimi on Knatteplock. Ja tämän lastenruokabrändin keskiössä on sormiruokailu, eli halutaan tarjota pienille lapsille mahdollisuus tutustua siihen ruokaan käsin ja syödä itse. Eli se on tavallaan tämän niin kuin koko brändin ydinviesti, mitä he haluaa edistää. Ja brändi sai alkunsa Instagram-tilistä, jossa perustaja puhui juuri tämän niin kuin sormiruokailun puolesta hyvin vahvasti. Ja he haluaa haastaa nämä perinteiset lastenruuat ja soseet yhdistämällä sitten ruokailuun liittyvät tuotteet, eli myös muutkin tuotteet kuin ruuat, ja sitten myös tämän niin kuin asiantuntemuksen, että miksi tämä sormiruokailu on sitten hyväksi lapsille. Ja heillä oli aikaisemmin ensimmäisenä tuotteena elintarvikepuolella tällaisia puuropatukoita, mutta nyt sen lisäksi tämä brändi laajentaa sitten pakastekategoriaan. Ja tämä on siis kokonaan uusi kategoria tietenkin tälle Knatteplockille, mutta myös tavallaan lastenruuille. Eli lastenruoka ei ole aikaisemmin löytynyt täältä pakasteesta. Ja samalla pakasteruoka taas on Ruotsissa hyvin suosittua. Eli se on tavallaan kategoria, josta löytyy, tai pakastimesta löytyy paljon sellaisia tuotteita, joita ruotsalaiset tykkää ostaa. Ja tässä tosissaan tämä pakastetuotteet tarjoaa sitten vanhemmille helppoudeltaan niin kuin valmistoseita vastaavan tuotteen, eli ei tarvitse itse hirveästi mitään valmistaa, vaan se on valmis. Ja sitten tavallaan se mahdollistaa myös sen sormiruokailun, mitä ei sitten soseiden kanssa voi harjoitella, ja tuo vaihtelevuutta, ja samalla ei tingi kuitenkaan sitten laadusta tai ravintosta. Ja niin kuin näette, niin nämäkin tuotteet on sitten valmistettu Ruotsissa. Eli kilpailuetuna erottaudutaan siitä muusta lastenruokakategoriasta, keskitytään hyvin vahvasti siihen sormiruokailuun, että se on se juttu, ja lisäksi tuodaan sitten kokonaan uusi formaatti ja tavallaan myös tuotevalikoima sinne pakastekategoriaan. Seuraava esimerkki, eli Sibylla, oikeastaan on ehkä enemmänkin kanava-laajentamista kuin suoraan niin kuin kategorialaajennusta. Mutta siis Sibyllahan on Atrian omistama, tunnettu ja perinteikäs ruotsalainen katukioskibrändi. Ja nyt he lanseeravat ensimmäistä kertaa tuotteet päivittäistavarakauppaan. Ja Sibyllan tuotteita on jo aikaisemmin ollut myynnissä muun muassa sit Food Service-kanavassa. Eli tällä uudella lanseerauksella he
laajentaa sen Sipylä-brändin ruotsalaisten koteihin ja samalla luo uusia kulutustilaisuuksia Sipylä-brändille ja tuotteille. Ja yksi aspekti tähän lisään on se, että täällä on vahva, kasvava street food at home-trendi, mistä mä puhun myöhemmin lyhyesti vielä vähän lisää. Ja tässä myös tietenkin tällä lanseerauksella sitten tartutaan siihen trendiin. Eli luodaan kasvua laajentamalla brändille aikaisemmin tuntemattomaan kategoriaan, samalla luodaan uusia kulutustilaisuuksia ja hyödynnetään sitten tätä street food-trendiä ja vahvaa omaa tuotemerkkiä. Kolmas kategoria keskittyy sitten trendeihin ja niiden hyödyntämiseen. Ja ensimmäisenä esimerkkinä mulla on siellä tällainen brändi kuin Spirit of Sweden. Ja se on tällainen cool ja vähän trendikkäämpi brändi, joka kuuluu tällaisen perinteisen ruotsalaisen perheyrityksen Herrljungan portfolioon. Ja tässä tavoitellaan selkeästi vähän erilaista kohderyhmää kuin näillä muilla Herrljungan tuotteilla. Ja Spirit of Swedenillä on myös itsellään aika laaja tuoteportfolio. Sieltä löytyy alkoholillisia ja alkoholittomia tuotteita, limonaadeista tällaisiin tonic-juomiin ja kokteileihin. Mutta yksi tällainen näistä kategorioista, joka selvästi erottautuu, on tuotekategoria nimeltään ruotsiksi godisläsk, eli suomeksi vapaasti käännettynä karkkilimonaadi, jossa näiden tuotteiden maut on haettu ruotsalaisten suosikkikarkeista. Ja ruotsalaisethan rakastaa karkkia ja tällaista vastaavaa, eli suosittujen karkkimakujen käyttämistä kokonaan sitten jossain eri tuotekategoriassa on tehty aikaisemmin myös täällä, ja tätä ei ole niin kuin ensimmäinen, joka tätä harrastaa. Ja lisäksi, mikä tässä on kiinnostavaa, on se, että he hyödyntää taitavasti tällä godisläsk-tuotteillaan, joita on siis useampi, tätä suosittua Swedish Candy-trendiä, joka tietenkin on hyvin vahva esimerkiksi USAssa, mutta myös täällä levinnyt myös tänne Ruotsiin. Ja sillä tavalla myös tuo sitten uusia ja uudenlaisia tuotteita tähän juomakategoriaan. Ja juomakategoriasta mä voisin vielä sanoa, että täällä Ruotsissa se on aika kiinnostava. Täällä on tosi paljon erilaisia uusia pienempiä brändejä ja samalla myös isommat ja etabloituneemmat brändit myös tekee paljon innovaatioita tai uudenlaisia tuotteita. Eli jos se kiinnostaa se kategoria erikseen, niin kannattaa tutustua, mitä kaikkea täällä on tarjolla. Mutta Spirit of Swedenillä tosissaan kilpailuetu on tämä Swedish Candy-trendi ja sitten ruotsalaisten rakastamien karkkien hyödyntäminen uudella tavalla tässä uudessa kategoriassa. Toinen trendiesimerkki on sitten tällainen pieni brändi Malmöstä, jonka nimi on Tamini. Ja se on autenttinen street food meze-konsepti. Ja Malmöhän on tunnettu tosissaan Ruotsin falafel-pääkaupunkina, eli sieltä on tämä kotoisin. Ja valikoimista löytyy konseptille keskeisiä tuotteita eri kategorioista, eli löytyy erilaisia falafeleja, hummuksia, kastikkeita ja sipsejä. Ja tuotteet tietenkin sopivat niin tavallaan food service-kanavaan, jossa he ovat, mutta myös sitten tänne päivittäistavarakauppaan. Ja päivittäistavarakaupassa, kuten jo aikaisemmin mainitsin, niin on myös tämä tällainen street food at home-trendi, jota sitten hyödynnetään. Eli kilpailuetuna vahvasti autenttisuus, selkeä konsepti ja vahva falafel- ja mesekulttuurin. Tai se, että se konsepti on sen niin kuin falafel- ja mesekulttuurin ympärillä hyvin, hyvin vahvasti, ja sitten tietenkin myös tämä street food-trendi. Ja tätä trendiä ajatellen minulla olisi ollut muutama muukin vaihtoehto, joita mä olisin voinut ehdottomasti tähän ottaa. Tämä on useissa eri kategorioissa kasvava trendi, eli löytyy niin tavallaan niin kuin eri maantieteellisiä niin kuin tuotteita, löytyy italialaista, löytyy aasialaisia, löytyy tällaisia niin kuin Lähi-idän tuotteita, löytyy kasviproteiinia, löytyy pizzapohjia, vaikka mitä, tämä on hyvin niin kuin vahva ja laaja-alainen trendi, mikä varmasti saattaa olla myös Suomessa ja muilla markkinoilla käynnissä.
Ja näistä esimerkkeistä tosissaan myös niin kuin tamiinin lisäksi Sibula hyödyntää tätä. Ja tämän trendin ympärille onkin yllättäen sitten syntynyt viime vuosina aika monia erilaisia brändejä. Eli tässä on esimerkiksi esimerkkinä tämä Just Shack, jolla on tällaisia erilaisia niin kuin kebab-tuotteita, tai sitten Edgy Veggie, jolla on sitten taas tällaisia seitan-tuotteita, mutta josta maut on haettu nimenomaan maailman eri nurkista. Ja mä haluaisin vielä mainita tähän ja tuoda esille myös tämän Seettan pinsatuotteen. Mä tiedän, että Suomessa on ainakin vastaavia tuotteita, mutta se palkittiin viime syksynä Årets Dagligvara, eli vuoden päivittäistavara-palkinnolla, joka jaetaan aina uudelle lanseeraukselle ja hyvin menestyneelle sellaiselle. Eli tässä niin kuin tietenkin katsotaan konseptia, mutta myös sitten niitä myyntilukuja. Ja perusteluissa mainittiin muun muassa, että tämä tuote on luonut kysynnän, jota ei ole aikaisemmin ollut, ja käynnistänyt samalla uuden trendin omassa kategoriassaan. Ja lisäksi tämä tuote lisää muiden tuotekategorioiden, kuten tomaattikastikkeiden tai juustojen tai vaikka tällaisten sharkkileikkeleiden myyntiä. Sitten me päästään tänne viimeiseen kategoriaan, joka on sitten tällaiset vaikuttajavetoiset, tai ehkä tähän voisi laittaa, niin kuin, en tiedä onko se pelkästään vetoisia, mutta influencer-led brands. Ja nyt kyse ei ole siitä, että brändit käyttäisi vaikuttajia markkinoinnissaan, vaan nimenomaan siitä, että vaikuttajat haluavat hyödyntää sitä omaa platformia ja ruveta yrittäjiksi ja luoda jotain niin kuin pysyvämpää, mikä on osittain kytköksissä siihen omaan profiiliin, mutta toisaalta vähän sitten erillään. Ja ensimmäinen näistä on tällainen sipsibrändi, jonka nimi on Redhead, ja kuvasta ehkä näkyy minkä takia. Mustika Mauri on täällä hyvin rakastettu ja suosittu ja tunnettu YouTube-tähti ja vaikuttaja, ja hän perusti vuonna 2024 oman Redhead Snacks-brändin, ja näillä uniikeilla ja hieman hauskemmilla makuyhdistelmillä tämä Redhead-brändi haastaa sitten muuten tätä kategoriaa paljon dominoivia suuria jättiläisiä. Ja Mustika Maurin tietenkin suosion vuoksi brändi elää tällä hetkellä hyvin paljon momentumia, mutta samalla sitten hän haluaa ja on sanonut, että hän haluaa rakentaa tätä brändiä pitkällä aikavälillä ja suunnittelee myös laajentavansa muihin kategorioihin. Eli lyhyesti sanottuna kilpailuetuna on muusta kategoriasta erottuva brändi, joka on vähän leikkisä, näkyy noista kuvista ja paketeista kivasti. Tuotteet ja pakkaus ja maku, kaikki on sitä hänen konseptia ja minkälainen niin kuin persoona hän on. Brändi on vaikuttajavetoinen, eli sitten samalla myös nämä Maurin omat platformit toimii hyvin markkinointikanavina tietenkin tälle. Ja viimeinen esimerkki koko mun esityksessä ja tietenkin tässä myös tässä vaikuttajavetoisuudessa on sitten tällainen brändi kuin Mino tai Mino Market, ja se on ruotsalaisen Ingrossojen julkisperheen lasten uusi brändi. Ja nämä kaikki 3 lasta, jotka näkyy tässä kuvassa, he ovat kaikki hyvin tunnettuja täällä, vaikuttajia, yrittäjiä, ravintoloitsijoita, muusikkoja. Ja vuonna 2024 lanseerattu tämä Mino-brändi, niin sen keskiössä tosissaan on sitten autenttinen italialainen ruoanlaitto, laadukkaat raaka-aineet ja edullinen hinta. Ja se, mikä on niin kuin mun mielestä kiinnostavaa tässä brändissä on se, että he tarjoaa näitä tuotteita monessa eri tuotekategoriassa. Ja nimenomaan tämä autenttisuus ja italialaisuus sen kaiken ytimessä. Eli heillä on kaikkea niin kuin monista eri pastalajikkeista risottoon, heillä on tomaattikastikkeita, limonaadeja, oliiviöljyjä, charcuterie-tuotteita. Eli hyvin, hyvin laajasti eri kategorioissa. Ja tavoite heilläkin on luoda sitten tällainen niin kuin legacy-yritys perinnöksi tuleville sukupolville. Eli vaikka he on vahvasti siellä taustalla mukana ja kaikki, tai ehkä kaikki, mutta moni tietää, että Mino on nyt sitten Ingrossojen brändi, niin samalla he haluavat myös osittain olla siitä vähän erossa.
Ja lyhyesti vielä, jos summataan, niin kilpailuetu on siis vaikuttajavetoisuus, selkeä konsepti, joka myös niin kuin näissä tuotteissa tuo esille sitä italialaisuutta ja autenttisuutta, ja laadukkaita raaka-aineita, mutta myös sitten tätä hyvää hintaa, eli ei ole mikään niin kuin sinänsä premium-brändi kyseessä. Ja sitten tosissaan se, että tuotteita on hyvin laajasti monessa eri kategoriassa, eli jos haluat tehdä edullista, hyvää, autenttista italialaista ruokaa, niin sitten voit valita heidän tuotteet mistä tahansa kategoriasta käytännössä. Ja jos mä vielä tähän lopuksi vielä summaan näitä kaikkia ajatuksia, niin mitkä niin kuin näitä yhdistää, niin on tietenkin se, että monissa näissä esimerkkeissä, niin kuin tässä viimeisimmässä, näkyy nimenomaan tämä autenttisuus. Olisi sitten kysymys siitä, että tarjotaan Italiassa valmistettuja italialaisia tuotteita tai sitten Ruotsissa valmistettuja italialaisia tuotteita ruotsalaisittain, niin kuin tässä se Bollo-esimerkki alussa oli. Hyödynnetään hyvin vahvasti näitä trendejä ja sitten sen lisäksi niin kuin omia tai muiden vahvoja brändejä. Oli kyseessä sitten niin kuin influencer tai sitten ihan tuotebrändi, tuotemerkki. Ja samalla tuodaan jotain uutta markkinalle, joka haastaa sitten etabloituneet toimijat. Ollaan haastajia ja pieniä, mutta sitten konsepti on usein tosi selvä ja rohkeasti erilainen. Eli näillä varsinkin pienemmillä brändeillä sen näkee, että siihen satsataan, että halutaan olla ehkä vähän hauska, leikkisä tai jollain muulla tavalla erottua siitä suuremmasta tarjonnasta. Tässä oli mun tämän päivän lyhyt esitys ja pika katsaus kiinnostaviin ja jännittäviin konsepteihin Ruotsissa. Siinä näkyy myös mun yhteystiedot ja kuten sanottu, täällä ollaan Suomen suurlähetystöllä Tukholmassa paikan päällä ja me ollaan teitä suomalaisia yrityksiä varten, joten jos on jotain kysymyksiä tai haluatte keskustella Ruotsin markkinasta, niin kuten aikaisemminkin, niin saa ottaa yhteyttä. Kiitos paljon. No niin, kiitos Vilma hienosta esityksestä ja todella hienoja tuotteita oli löytynyt. Ei ole yhtään liioittelua sanoa, että kyllä nuo ruotsalaiset osaat on brändäämisen ja konseptit, että sitä varten tämä Runway nyt on tänne Suomeen kehitetty, että päästäisiin vähän lähemmäs ruotsalaisia ja sitten ehkä kenties jonakin päivänä ohi. Mutta nyt kysymyksiä ja me annetaan täältä vastauksia, eli mä ohjaan niitä sitten riippuen, onko ne menossa Vilmalle vai voiko mä vastata niihin, eli tuolta sitten JP tuolta sivusta valikoi meille kysymyksiä. Ole hyvä, JP. Joo, eli ensimmäisenä tässä on Petri Muje on kysynyt, että näettekö millaisen eron koko Ruotsia, erityisesti isoja kaupunkeja koskevassa markkinoinnissa ja rajakaupassa? Jälkimmäisessä on meillä Lapissa myös paljon todella pieniä yrityksiä, jotka tekevät yhteistyötä vastaavasti pienten toimijoiden kanssa. Markkinointitavoissa lienee myös eroa. Eli tämä oli Vilmalle selvästi tämä kysymys. Ole hyvä, Vilma. Joo, eli onko niin kuin konsepteissa ja markkinoinnissa eroa, ja sitten tässä on niin kuin tuotu esille tätä niin kuin Pohjois-Ruotsia myös hyvin paljon. Eroa on totta kai siinä niin kuin kaikkiallakin tavallaan riippuen siitä, kuka se sun kohderyhmä on. Ja siinä mielessä, jos mietitään, että pienemmissä kaupungeissa ehkä ne kuluttajat on erilaisia kuin suurkaupunki, vaikka Tukholmassa tai Göteborgissa ja Malmössä, niin näkisin, että totta kai jos tekee tällaista rajausta, niin pitää, tai totta kai se vaikuttaa myös siihen, että millä tavalla markkinoidaan, oli se sitten ihan kyse siitä brändistä ja konseptista, tai sitten niistä kanavista, millä sitten saadaan sitten tavoiteltua näitä kohderyhmiä. Ja Tukholmahan täällä tietenkin on sellainen omalla tavalla omanlaisensa kuplansa, niin kuin tietenkin monissa muissakin maissa pääkaupungit. Täällä mun mielestä erityisesti korostuu se konseptien trendikkyys, jos haluaa päästä läpi tässä kilpailussa. Eli pitää olla niin kuin todellakin pitkälle hiottuja konsepteja. Sanoisin, että sama näkyy myös tietenkin muissa näissä suurimmissa kaupungeissa.
jos puhutaan niin kuin raja-alueesta ja tässä tapauksessa niin kuin nimenomaan Suomen ja Ruotsin välissä pohjoisessa, niin sielläkin tietenkin voi löytyä sellaista erilaista kilpailuetua sitten suomalaisille yrityksille, ja tässä mä näkisin ehdottomasti sen, että hyödynnetään sitä paikallisuutta. Eli siellähän tietenkin rajan molemmin puolin tunnetaan toiset hyvin, ja Suomi ja Pohjois-Suomi tunnetaan hyvin. Ruotsissa, niin kuin muuallakin, monet haluaa usein ostaa jotain niin kuin paikallista lähiruokaa, ja siinä mielessä niin kuin se, että tulee sieltä alueelta, oli se sitten Suomesta tai Ruotsista, niin mä näkisin, että se voi olla myyntivaltti, jos sen brändää oikealla tavalla. Ja siellä mä niin kuin näkisin, että nimenomaan tämän alkuperän korostaminen voi toimia esimerkiksi paremmin juuri siellä alueella kuin esimerkiksi sillä, että tuodaan jotain alueellisesti brändättyä suomalaista Tukholmaan, jossa välttämättä ei ymmärretä sitä yhteyttä siihen paikallisuuteen. Kiitos Vilma. Seuraava kysymys on Hanne Hussolta. Eli miltä juomien markkinat näyttävät alkoholittomien osalta? Joo, no kuten mä sanoin, niin mun mielestä Ruotsissa on hyvin jännittävä juomakategoria tällä hetkellä, ja siellä tapahtuu paljon niin kuin, tulee paljon uusia brändejä, uusia konsepteja, ja nyt mä en ole tutkinut tätä Suomen juomakategoriaa niin tarkasti, että mä en osaa sanoa, että onko Suomessa sama, mutta täällä mielestäni viime vuosina on näkynyt esimerkiksi paljon laajentumista juomakategorioissa tällaisiin niin kuin functional drinkseihin. Täällä niin kuin, formaateissa, jos puhutaan pakkausnäkökulmasta, niin on tosi paljon niin kuin erilaisia tölkkijuomia, mitkä tietenkin vastaa sitä, että on paljon niin kuin on-the-go-juomaan. Ja tavallaan se, että näiden uusien brändien lisäksi myös niin kuin nämä tällaiset etabloituneet heritage-brändit ja ikoniset brändit myös, niin kuin, joilla on ehkä ollut aikaisemmin erilainen tarjonta, niin he myös tulee hyvin vahvasti tänne kategoriaan. Täällä esimerkiksi yksi kahvibrändi, no tällaista ehkä vastaavia tuotteita löytyy Suomestakin, niin kuin Löfsbergs on täällä tunnettu, niin he on niin kuin muutaman vuoden ollut ainakin jo sellainen niin kuin, jääkahvituote, mutta sitten toinen hyvä esimerkki mun mielestä on sitten Kiviks Musteri, joka on täällä sitten Etelä-Ruotsista, Skånesta, sellainen, mikä kannattaa katsoa sellainen niin kuin, heillä on paljon niin kuin omenamehuja ja niin kuin tavallaan ollut sellaisia hyvin perinteisiä tuotteita, mutta he on myös lähteneet tänne juomapuolelle, missä he tekevät niin kuin limonaadia. Niitäkin on niin kuin muutamia erilaisia konsepteja nimenomaan tölkkipuolella. Sitten sen lisäksi he niin kuin puhuu osasta niin kuin näistä omenajuomista melkein, niin kuin, voisi sanoa niin kuin tällaisen niin kuin whiskin tai alkoholitermeillä, ja niin kuin yrittää myös niin kuin tavallaan sitä eksklusiivisuutta tuoda sitä kautta, että sieltä on niin kuin useampia hyviä esimerkkejä. Sitten tietenkin tässä mulla oli tämä Mino yhtenä esimerkkinä, tällaista italialaista limonaadia, sen tyyppisiä tuotteita on myös muilla brändeillä, ja sitten tietenkin tämä Spirit of Sweden, joka sitten on tämän Herrljungan brändi, ja kuten sanottu, löytyy niin kuin useita paljon pienempiä brändejä, eli siellä on aika paljon kilpailua, hyvin vahvasti tällaista niin kuin trendivetosta, ja halutaan nimenomaan tulla mun mielestä tällä niin kuin tölkkikonseptilla tosi vahvasti. Okei, kiitos. Sitten täällä Jere K. kysyy, kuinka yleistä elintarvikevalmistajien kautta brändien välinen co-branding yhteistyö on Ruotsissa verrattuna Suomeen, food service ja retail? No, mä en tiedä, osaatko Horst ehkä kommentoida Suomen tilannetta, mutta mun mielestä sitä näkyy täällä tosi paljon, ja se on ehkä sellainen asia, mitä tietenkin kyseessä täytyy aina olla niin kuin win-win, mutta mä ehkä näkisin, että se olisi myös mahdollisuus suomalaisille yrityksille, jos löytyy joku sellainen ruotsalainen tai Ruotsissa tunnettu brändi, niin tehdä nimenomaan yhteistyötä ja sillä tavalla tulla Ruotsin markkinalle, mutta että totta kai sitten sille ruotsalaiselle osapuolelle pitää pystyä myös niin kuin, tarjoamaan jotain lisäarvoa, oli se sitten joku uusi innovatiivinen tuote tai muuta, ja kuten esimerkiksi näissä mun 2 esimerkissä, jota olin tähän nostanut, niin siinäkin niin kuin ne molempien niin kuin kaikkien brändien niin kuin arvot meni
niin kuin keskenään yhteen ja niin kuin tavallaan tuntuu tosi sellaiselta luonnolliselta se yhteistyö. Mutta että Ruotsissa mä sanoisin, että niitä näkyy kyllä aika paljon myös elintarvikepuolella. En osaa sanoa, Horst, mikä tilanne on Suomessa, hyödynnetäänkö tätä paljon? No varmasti hyödynnetään. Mä luulen, että Ruotsin tapauksessa on haasteena se, että sen suomalaisen brändin täytyisi olla jollakin tavalla myös tuttu tuolla Ruotsissa ja saatavilla muussa muodossa. Muuten se tavallaan ei anna oikein niin kuin sille toiselle puolelle mitään ja sitten myöskin se oma hyöty jää pienemmäksi. Eli se vaatii, että ollaan jo Ruotsin markkinalla näkyvästi, niin silloin sellaiset varmasti toimii hyvin. Joo, tässä Joana Vegelius Moilakselta totesikin, että kommentoin vielä, että hyvä markkinointikumppani ja vahva myyntikenttä ovat todella tärkeitä, kun pyritään Ruotsin markkinoille. Sitten Petri Muja on kysellyt, että Ruotsissa alkoholijuomiin liittyvä lainsäädäntö on Suomea tiukempaa. Vähittäiskaupassa raja taitaa olla 2,25 ja muun muassa pientuottajat eivät saa myydä suoraan kuluttajille tuotteitaan. Onko tällä puolella tulossa muutoksia lainsäädäntöön? Mitä nyt tästä pystyn suorilta käsin sanomaan, niin mun mielestä mitään suuria muutoksia ei ole tulossa lainsäädäntöön ja niistä ei myöskään suoraan keskustella. Täällähän on vaalit tulossa ensi syksynä, mutta en ole muista, että olisin kuullut mitään suurempia avauksia. Ruotsissahan on sallittu tämä niin kuin gårdsförsäljning, eli tavallaan vähän niin kuin että pienet yritykset voi suoraan myydä sitten sieltä niin kuin tilaltaan, jos he niin kuin tekee jotain juomia, mutta se on hyvin niin kuin rajattu ja sitäkin on sitten niin kuin kritisoitu paljon, mutta mä en ainakaan itse ole nähnyt mitään suurta keskustelua tähän liittyen, että suurin elintarvikkeisiin, ei juomiin, vaan elintarvikkeisiin liittyvä muutos tapahtuu itse asiassa huomenna, kun täällä alvia alennetaan tilapäisesti 12–6%, että se on tietenkin mielenkiintoista nähdä se muutos. Kiitos. Sitten täällä on kysymys moderaattoriosastolta, että mille messuille tai myyntitapahtumaan suomalaisten kannattaa mielestäsi tulla rakentamaan bränditunnettuuttaan? No Ruotsihan on siinä mielessä haastava markkina, että tämä ei ole mikään niin kuin messujen luvattu maa. Mä luulen, että kaikilla näillä suurilla kansainvälisillä messuilla käy tietenkin niin kuin näiden suurten päivittäistavarakauppojen niin kuin, ja niiden ketjujen ICA ja X-Foodin ja Coopin ostajat ihan varmasti. Täällä on sitten niinku pienempiä messuja ja yksi niinku messu on Nordic Organic Food Fair, joka toimii tosi hyvin joko luomu- tai tällaisille luonnollisille tuotteille Malmössä. Sen lisäksi täällä nyt sitten on tietenkin näitä fast food- ja kafeemessuja. Joskus on ollut tämä niin Gastronordkin esimerkiksi, joka on Horeca-puolelle, joka lopetettiin ja sen tilalle saa nähdä, tuleeko mitään. Eli niin kuin mä melkein näkisin, että jos halutaan rakentaa sitä bränditunnettavuutta ja erityisesti päivittäistavarakaupassa, niin messut ei ole se niin kuin oikea paikka. Täällä lähtisin panostamaan suoraan siihen, mitä Joanakin tuossa kommentissaan sanoo, siihen markkinointiin ja siihen jalkamyyntityöhön, eli työstämään niitä kauppoja ja saamaan niitä tuotteita sinne yksittäisten kauppojen hyllyille ja siellä tavallaan kuluttajakysynnän kautta lähtisin luomaan sitä. Okei, sitten täällä on Hanne Husso kysäsee, että osaatko suositella messuja, joka olisi erikoistunut premium-elintarvikkeisiin? No tässä vähän sama asia, että ei niin kuin täällä mun mielestä ei ole mitään sellaista supermessua, joka niin kuin Ruotsissa toimisi, eli niin kuin tietenkin on jo messuja ja sitten on jotain kuluttajatapahtumia ja tällaisia, mutta jos Ruotsin markkinalle oikeasti haluaa, niin sitten se strategia pitää perustua nimenomaan siihen niin kuin myyntiin ja markkinointiin ennemmin kuin, välttämättä niihin messuihin. Okei, kiitos. Sitten täällä Joana kysäsee alvin muutoksesta, että se tulee varmaan vaikuttamaan positiivisesti myyntiin. Milloin on saatavilla PT-kaupan myyntiluvut ja vipuvaikutus aikaisintaan?
Joo, hyvä kysymys. Tähän en osaa vastata, että milloin niitä on saatavilla. Varmasti voisi kuvitella, että se tulee vaikuttamaan positiivisesti myyntiin. Tietenkin tilanne on niin kuin kompleksinen sen takia, osittain sen takia, että tästähän on keskusteltu paljon tästä alvin muutoksesta siitä, että onko täällä nyt jo alkuvuonna nostettu hintoja sen takia, että voidaan ottaa niin kuin premiumia, että näkyykö se oikeasti tavallaan kuluttajahinnoissa. Ja sitä on tietenkin seurattu ja yritetty estää, että näin ei tulisi tapahtumaan. Samalla tietenkin kaikki tietää, mikä niin kuin maailman tilanne on tällä hetkellä ja niin kuin on odotettavissa, että myös ruoan hinta tulee nousemaan, mistä täällä on sit puhuttu myös paljon siitä, että se tulee tietenkin vähän niin kuin vaikuttamaan ja mahdollisesti myös niin kuin alentamaan tätä MOMS-alvivaikutusta, eli tosi kiinnostavaa nähdä, mutta mä uskon, että tätä seurataan Ruotsissa hyvin tarkasti mediassa jo nyt, joten varmasti heti, kun siitä on jotain lukuja, niin niistä tullaan kirjoittamaan. Ja sitten tietenkin täytyy muistuttaa se, että tämä on tosissaan väliaikainen alennus vuoden 2027 loppuun saakka. Tosin on sitten kiinnostavaa nähdä, että kuka tahansa Ruotsin hallituksessa 27 istuu, onko siellä sitten rohkeutta poistaa tämä niin kuin, tai poistaa tai nostattaa takaisin alvia sinne 12% vai ei. Kiitos. Sitten täällä on moderaattoriosastolta kysymys, eli entä premium private label kategoriat? Onko ketjulla jotain korkeamman hintaluokan private label tuotesarjoja? Joo, on kyllä. Kaikilla voisin sanoa, että on niin kuin Suomessakin, että löytyy siis niin kuin halvempi ja sitten löytyy niin kuin nämä tällaiset niin kuin paremmat, enemmän premium-tuotteet. Ja mä sanoisin, että täällä myös tavallaan niin kuin, esimerkiksi, nyt yhtenä esimerkkinä on sitten niin kuin Axfood, eli Hemköp ja Willys konsernin tämä Garant niin kuin tuotteet, jotka ei ole sinänsä niin kuin mitään premium-tuotteita, eli sillä ei yritetä niin kuin positioida itsensä sinne premium-kategoriaan, mutta niissäkin niin kuin se touch ja feel ei todellakaan ole mitään sellaista, että halutaan tehdä jotain niin kuin halpaa, vaan enemmänkin sellaista, että tehdään niin kuin kiinnostava ja hauska, tai ehkä välttämättä hauska, mutta niin kuin vähän kuitenkin niin kuin hyvä konsepti, missä on vaikka niin kuin kauniit pakkaukset, eikä tarvitse olla sellaista, että on niin kuin ihan täysin niin kuin plainia, mutta siis joo, kyllä löytyy kaikilta myös premium-tuotteita. Okei, sitten täällä Koore toteaa, että tästä on kiinnostavaa ajankohtaista tietoa Ruotsin ja Pohjoismaiden VK-puolen toimijoiden markkinaosuuksista. Ja sitten tässä on tämä osoite www.dlf.se/rapporter/Daglingvarukartan25. No niin, sitten Jere K. kysyy ruoan verkkokauppa Ruotsissa. Siinä oli aika pelkistetty kysymys. Joo, no pelkistetty kysymys, mutta ja siihen voi antaa lyhyen tai pitkän vastauksen, mutta siis jos me yritän jotain siitä välistä, niin Ruotsissahan ruoan verkkokauppa niin kuin muuallakin sai todella hyvää boostia pandemiasta. Oikeastaan jo ennen niin kuin tätä koronapandemiaa Ruotsin verkkokauppa on ollut aina muutaman askeleen edellä ehkä Suomea, jossa mä oon ymmärtänyt erityisesti niin kuin näillä pure playereilla on haastavaa. Ja nyt jos mä en ihan väärin muista tätä nykyistä tilannetta, niin se on about 4%, eli tämän niin kuin kovan kasvun jälkeen on sitten tullut vähän hitaampaa kasvua viime vuosina. Ja jos niin kuin historiallisesti ajatellaan, niin Ruotsissahan ehkä joskus 10 vuotta sitten, varmaan vähän reilukin 10 vuotta sitten, ruoan verkkokauppa lähti kasvamaan näillä tällaisilla ruokakasseilla, jotka oli niin kuin selvästi isoin. Ja sitten jossain vaiheessa 2020-luvulla se kääntyi toisinpäin, eli tällainen niin kuin block, eli tavallaan se, että sä tilaat, niin kuin teet oman kassin sieltä verkkokaupasta ja tilaat just niitä tuotteita, mitä sä haluat, niin on tietenkin kasvanut sen ohi. Täällä on yksi pure player, Mathem, joka on sitten muutamien yrityskauppojen ja
kaikenlaisten käänteiden jälkeen edelleen täällä toimii. Ja sen lisäksi tietenkin näillä suurilla toimijoilla, ICA, Axfood, Coop on myös niin kuin kaikilla omat vahvat verkkokaupat. Ehkä ero siinä on se, että tämä Mathem on ainakin sanoo olevansa kiinnostuneempi testaamaan uudenlaisia konsepteja. Ja sitten sen lisäksi mä voisin ehkä mainita myös sitten nämä tällaiset niin kuin Q-commerce-kaupat, eli esimerkiksi niin kuin Foodora Market ja Volt, jotka sitten voi olla tietyille tuotekategorioille myös sellaisia tosi hyviä paikkoja aloittaa myynti. Mutta se on ehkä enemmän sellaisia tuotteita, mitä sieltä tilataan paljon, jotain snackseja tai muuta tuotteita, mitä ihmiset haluaa saada sitten 10 minuutissa vaikka täällä Tukholmassa, jos ei jaksa kävellä sitä 10 minuuttia sinne lähikauppaan. Kiitos Vilma. Tässä nyt kysymystäkki loppui tässä kohtaa. No niin, kiitos Vilma hienosta esityksestä ja tuoreesta katsauksesta Ruotsin markkinaan. Se on kiinnostava markkina, se on lähellä suomalaisia ja sinne on nyt mahdollisuus testata tuotteita tämän meidän Runway-hankkeen kautta. Runwayhin on jo ilmoittautunut mielenkiintoisia konsepteja, on leipomoalalta, liha-alalta, virvoitusjuoma-alalta, smoothie-innovaatioita, eli täällä on kaikenlaisia laidasta laitaa ja eri kategorioista, eli tervetuloa mukaan ja silloin Suvin sivujen kautta voi ilmoittaa oman tuotteensa ja sitten ollaan yhteydessä, miten yksityiskohdat hoidetaan. Eli kiitos kaikille, kun olitte mukana. Seuraava Saksan aiheinen Runway live ilmoitetaan se ajankohta hyvissä ajoin ja siihen asti kiitoksia ja hyvää kevättä kaikille. Ja kiitos moderaattoriosastolta myös.